Hyvää päivää, murhuseni. Hyvää päivää. Tässä on oltu jo muutama tunti herrenä. Ajattelin nyt kuvata videon teidän katsostavaksi. Että näin menee tämä päivä. Kahvi kävi iltansa. Vähän tuli kohta kahville. Juteltiin niitä näitä siinä. Tänään. Joo, ensi kuussa on joku terassin prank tosissa. Ja. Nyt on tässä asioita miettimässä koko ajan. Mutta mennäänpä ihan asioita miettimään tähän ja tulin kertomaan, että olen hengissä, että ei ole turha pelkoa mitään. Ei kun mä tiedän.